No niin. Tervetuloa teille sitten täällä. Ruvetaan puhumaan urheilu ja terveellinen ravinto. Eli nyt on perusravitsemuksesta kysymys ja mennään noihin ajatusmaailmoihin ensimmäisenä. Tämä on niin meillä ravitsemuksessa aivan valtavaa nämä esteet, mitkä me ollaan opittu kotona, missä me ollaan sosiaalinen elämä. Tämä on hyvä sanoa, että useimmat pystyisivät siirtämään vuoria ja muuttaa myös tämä oma ruokavalio. Jos jotkut toimittaisivat niiden juurelta ne kukkulat ja kivet pois. Et meillä on semmoisia kukkuloita ja kiviä, mihin me uskotaan, jotka on vaan jotakin uskomuksia, sosiaalisia elämäntuomia. Ja me ei uskalleta katsoa totuutta silmiin. Oikeastaan meillä ei ole ollut kovin kauan tämmöistä mahdollisuuttakaan katsoa ravinnon sisältöä, että mitä se pitää sisällään. Meillä on vaan ollut lautasmalleja ja laskettu kaloreita. Mutta tämä on vielä pahempi sitten, tämä luulo. Että nykyihminen elää illuusiossa, että hän tietää mitä hän haluaa, kun hän itse asiassa haluaa sitä, mitä hänen halutaan haluavan. Ja tämä on minun mielestä urheilussa se tämä lisäravinteiden kauppa ja tämmöiset ihmeelliset tulos, että uskallanko sanoa, että tuo Mati oli ruma sanonut, että urheilija syö vaikka hatullisen paskaa, jos vaan tietää, että tulokset paranee. Ja tällä ne kauppaa. Ja ei ollenkaan lähetä sitä perusravistemusta, mistä minä nyt puhun. Mutta täällä on sitten hyvä esimerkki tässä kuvassa teille, että siinä on ääripäät ravitsemuksesta. Eli Stallonilla on käytetty vähän varmaan pilleriäkin, mutta se, että pitää muistaa, että kehua voi rakentaa vaikka 65. Nyt vielä on otettu yli 90, jotka käyvät kuntosalilla, jolla lihasmassa ja tasapainoa ja kaikkia voidaan reenata. Mutta sielläkin on se ongelma, että monesti ravitsemus on heikkoa. Eli tässähän näkee, että on myös ravitsemus kunnossa, että se ei tule pillereillä tämäkään. Mutta tuossa on sitten tämmöinen äiti pullapoika, joka on syönyt hyvin paljon tämmöistä nopeaa hiilaria. Ja on tuo ilmekin semmoinen oikein tuskainen, koska nyt me hoidetaan päätä monesti. Ja se pääkin hoituu sillä, että siellä toimii oikeat aineet siellä päässä. Jos siellä on nopeaa hiilaria hirviä määrä, niin sä tuut väsyneeksi, uupumuksiksi ja sokeri ei palauta urheilijaa. Se on fakta. Se väsyttää. Jos se menee liiallisuuksiin. Se pitää tietenkin muistaa. Sokereita pitää olla, mutta silloin se menee liiallisuuksia, varsinkin sakkaroosiosuus. Se väsyttää. Mutta tämä on meidän muistettava, että ruoalla rakennetaan koko kehoa. Se on se, millä jos meillä ei sitä polttoainetta ole, niin vaikka kuin joku tekee hyvät harjoitusohjelmat, niin se ei auta. Se ei lähde mihinkään se kulkeminen. Niitä aina tutkitaan, että mikä on mennyt ja onko mä palautunut ja onko mä nukkunut. Mutta kukaan ei katso sitä, että onko minä todella syönyt jotakin semmoista, mitä pitäisi. Sitten tässä meillä on noita soluja, niin tästähän ollaan miljoonaa mieltä tuostakin, että montako niitä solua on, mutta kumminkin niitä on paljon. Me ollaan ihan täynnä erilaisia soluja. Ja ruoalla voidaan vaikuttaa solun rakenteisiin. Ja rakenteella solun metabolia, eli solun mitokondrioiden toiminta kärsii väärästä ravinnosta. Ja tämä on aika oleellista silloin, kun mitokondriothan tuo sen energian teille käyttöön. Niin jos se on väärää se eväs, niin ei teillä ei tuu. Se solu rupeaa rasvottua. Etenkin kestävyyslajeissa aivan niin oleellinen. On. Se on todella on se kaikissa. On. Ja koska siitä se tulee se vireys ja muuta ja sitten tulee vielä paljon muutakin sitten tuosta solusta. Mä näytän tästä. Mun mielestä tämä on tosi hyvä kuva sitä, että oppisi niinku ymmärtämään, että jokainen solu on kuin pieni voimalaitos. Nykynuoret ei tiedä, minkälaiset ennen vanhaa oli voimalaitokset. Tiedätkö sinä? No hämärästi muista. Niin, että ne oli vaan vesivoimalaitoksia täällä Suomessa. Mutta nythän niitä on erilaisia voimalaitoksia. Mutta tämä on voimalaitos, joka käy veellä. Ja jos se ruoka ei ole nestepitoista, niin tämä solu ei toimi, se rupeaa rasvottua myös urheilijoilla. Vaikka ne olisi laivoja. Mä muistan aikanaan, kun meillä oli iso hyvä ryhmä, mulla oli poikia paljon ja sitten
siihen aikaan vielä näillä biopseilla näillä mitattiin, ei ollut tämmöisiä hienoja InBody-mittareita. Niin sitten kun etukäteen kysyi siitä kaverilta, kellä on pieni rasvaprosentti, niin jokainen ilmoitti sen, joka oli kaikkein laihin. Ja sillä oli kaikkein suurin rasvaprosentti. Eli se ei tähän ulkomuotoon ei tule sitä tietoa, että onko se keho kunnossa vai ei. Ja tästä solusta vielä sen verran, että tuolla näette, että se lukee kuona-aineet. Ja tämähän on urheilussa se yksi äärettömän tärkeä, että on valittu oikea ruoka, että kuona-aineet poistuu. Urheilijan pitäisi vähintään 2 kertaa päivässä käydä ulostamassa. Silloin ei ole syöty tarpeeksi yleensä, jos ei niin tapahdu. Tai sitten se on semmoista ruokaa, joka änkkäytyy sinne paksuun suolle ja siellä on paljon turhaa tavaraa, mitä kannetaan mukana. Ja tuosta puhuttiinkin jo tuosta energiasta, että miten nämä mitokondriat tekee sen energian. Mutta tuo, missä ravinto tulee sinne soluun, niin sehän tulee verenkierron kautta. Niin se solun merkitys on aivan älyttömän tärkeä ja se, että se nesteytyy. Ja silloinhan urheilija on hyvän näköinen, jos se on niin syönyt oikein, niin silloin on paljon pyörimmät lihakset. Me tuolla tehtiin testiä kerran Kempeleen kentällä, oli poikia ja ne juoksi siinä sitten ilman paitaa. Nämä menivät ja niin mä sitten vaan kysyin siinä ohimennen niin, että kenellä tuossa on niin parhaan näköinen roppa. Just ne, jotka söi hyvin, ne oli kaikkein kommeimman näköisiäkin. Se urheilun vastinekin tuli siinä silloin otettua. Nyt meidän pitäisi muistaa tämä peruslähtökohta, että hyvä ravitsemus, se auttaa urheilijaa harjoittelemaan todella kovaa. Koska se energiamäärä ja se laatu. Eli tämmöisilläkin, jotka on laihoja, nämä pitää olla näiden näytösvoimistelijoiden tai mitä ne on näitä, kumminkin voimistelupuolella tämmöiset, jotka esiintyy, ne on aivan älyttömän levantteja vetelee, mikään en mä muista edes nimiäkään. Niin siellä oli tehty sitä tutkimusta, niin jos se meni perusaineenvaihdolla yli vähän vaan se energian saanti, mutta suojaravintoaineiden määrä oli korkea, niin ne jakso, niille ei tullut sitä energiavajausta. Ei siellä tarvinnut millään tankata. Että silloin pääsee vähemmällä kaloreillakin ja urheilija pystyy suoriutumaan tämmöisistä. Niilläkin on aika pitkä kumminkin se ohjelma, mutta ei, ilman hiilareita kyllä ei, jos on tarpeellinen määrä, jos on kestävyysurheilijasta kysymys, ne ei pärjää. Ja sitten että vähentää sairastumisen riskiä ja loukkaantumisen riskiä. Mä oon todennut sen, että aina kun tulee ramppaa, niin silloin on jotakin pielessä siinä ravitsemuksessa. Se on yhteisymmärrys sitten palautumisen ja muun kanssa, mutta meidän niihin heikkoihin kohtiin sitten niissä soluissa, kun ne törky kerääntyy, niin se sitten pamahtaa, kun se ei pääse sieltä ulos. Niin jotakin se elimistö tekee, että se loppuu. Ei se voi ylimääräisesti rasittaa sitä solua. Ja sitten se on semmoinen valtava riski silloin kans, kun on huono syönti. Ja sitten se parantaa sitä suorituskykyä. Minä muistan, kun minä löysin tämän itselleni tämän oikean ruokavalion, niin veljet, silloin vielä valmensin tuolla, niin mentiin pudotushyppyä tekemään, niin mä voitin kaikki. Eikä mulla mitään treenaa. Niin. Eli siis tulee se joustavuus kato sinne, niin oli aivan äimänkäkin. Ei tästä tule mitään. Mä sitä kannattaa muuttaa ruokavalioa. Mutta mulla oli niin tosi karsas se, kun mulla on se sairaus, niin kun mulla oli väärä ruokavalio vielä, niin mä olin niin uupunut, että mä en silloin yhteen väliin päässyt kyykystä ylös. Menin rimmaan nostaa, niin urheilijat sai nostaa minut ylös. Mä en päässyt sieltä mihinkään. Mutta että sitten kun se löytyi, niin se tuli se superkompensaatio, aivan älytön olo tuli, että pääsi eteenpäin. Ja ennen muuta ravitsemus auttaa palautumaan. Se on se yksi kynnyskysymys. Vähentää ylikuormittumisen vaaraa. Teillä kestävyysurheilijoilla se on aika äkkiäkin eessä monesti. Vaikeuttaa vireystilan jaksamisen ja unen laatuun. Ja just tämä, että se vaikuttaa niin voimakkaasti unen laatuun tuo oikea ravitsemus, että se tekee jo sen palautumisen niin paremmaksi. Paljon lyhyemmässä ajassa pystyy paljon pitempään syvään uneen. Se on ihan tutkittua. Meillä oli täällä Agritrafilla tehtiin aikanaan urheiluakateemissa semmoinen pieni tutkimus, niin siinä todettiin tämä ruokavalion muutoksen aivan valtava ero.
Eli kun syötiin mitä sattuu, niin 6 aikaa loppu kaikki poverit. Oikeastaan sitten ei tapahtunut enää päässä mitään. Mutta kun syötiin oikealla tavalla, niin 9 asti jaksettiin. Et niin hirviä ero tuli siinä. Ja se on valtava ero. Ja sitten just mitä sanoin, että vaikuttaa suolen ja vatsan toimintaan. Eli se pitäisi aina entinen tulla pois, kun uutta pannaan. Että 3 kertaa päivässä niin ei ole mikään kummonen ja urheilija voi käydä vaikka 4 kertaa. Mutta se on äärettömän kevyt olo, kun sulla suoli aina tyhjenee. Ja se vaikuttaa suussa jo se, että sä puhut, niin sitten sä syöt ihan rauhallisesti ja pureskelet hyvin. Niin suusta lähtee ensimmäiset probiootit ilmoittaa sen, että toisesta päästä pitäisi lähteä pois. Et sekin on semmoinen niin mukava homma. Sitten tuohon vastustuskykyyn se vaikuttaa, eli infektioihin ja niistä varsinkin toipumiseen sitten, että silloin pitäisi katsoa mitä että ei ole niin kuin ennen vanhaa, kun sairastettiin, niin otettiin keltaista jaffaa. Se on kaikkein pahinta, mitä voi ripuripotilaalle antaa, kun se on niin paljon sokeria. Ja sitten urheilun jälkeen se elää. Että sitten ei paisukaan samalla tavalla ja osaa määritellä sen, että mitä mä nyt syön. Että jos on kieltoja koko ajan päällä, niin sittenhän se revähtää, kun se urheilu lähtee. Mutta se kielto aiheuttaa jo negatiivista kortisolieritystä ja muuta, että se ruokakaan ei sula samalla tavalla. Että ei mitään pitäisi ruveta kieltämään, vaan etsiä se, mikä mulle on hyvä. Ja sitten tämä pitäisi muistaa aina, että on perusravitsemus. Eli tämä pitäisi olla kunnossa. Se on se 80% oikeastaan meidän elämästä. Niin on sitä perusravitsemusta. Ja sitten on tilanneravitus, harjoitus, kilpailut, tuohon voisi panna vaikka juhlat sitten kanssa. Eli että jos se vaan sopii, niin ei silloin kannata alkaa niuhottaa. Jos ei vaan ole sairas tai jollekin allerginen tai asioista semmoinen, niin ei mun kestä ottaa tilannearviota ollenkaan, kun on sairas ihminen. Niin ei kestä syödä mitään semmoista, mikä se tuottaa tosi huono oloa. Sitten aterioiden ajoitus on se ykkösasia, mikä pitäisi aivan harjoitteluohjeen yhteydessä, niin se pitäisi ensimmäisenä miettiä. Tässähän sanottiin tässä valtakunnallisessa FINRISK-tutkimuksessa, että Suomen kansa paranisi jo sillä, että näyttää siltä, että ne, jotka syö säännöllisesti, niin ne syö paremmin kuin ne, jotka syö mitä sattuu, milloin sattuu. Et sillä jo nostettaisiin meidän terveystasoa huomattavasti. Ja sitten riittävästi sitä energiaa. Urheilijalla se on, tavallisella ihmisellä se ei niin haittaa, mutta urheilijalle tuo energiansaanti on kumminkin semmoinen, että sitä täytyy tulla määrätty määrä, että se pystyy kasvamaan, kehittymään, että se harjoittelu onnistuu. Ja sitten riittävästi hiilihydraatteja. Eli hiilarit on semmoinen, joka sitten tulee se energianlähteeksi liikunnan aikana ja säästää sitten, että ei maksa rupia proteiinista tekemään glukoosia. Eli jos se proteiinimäärä on, niin kuin nytkin tässä on melkein järkiään, että niillä ei tule hiilareita tarpeeksi kestävyysurheilijoillakin, että niistä joutuu proteiineista ottamaan sen oma energiansa. Ja silloin se on hidasta ja menee hukkaan. Ja sitten riittävästi sitä proteiinia kumminkin. Eli että se rakentaa sitten lihasten rakennukseen, kudosten uusiutumiseen. Eli koska koko ajan kun me harjoitellaan, niin meillä rikkoutuu solukkua, niin siihen tarvitaan se proteiini. Ja sitten riittävästi vitamiinia ja kivennäisaineita, koska nämä vaikuttaa sitten siihen aineen vaikuttaa. Se, että se elimistö rupeaa toimii oikein, jos täältä on pulaa, ja siksi tämä ravintotiheä ruoka on se kynnyskysymys, eli että tulee riittävästi suojaravintoaineita, että tulee noita vitamiinia ja kivennäisaineita. Ja sitten riittävästi nestettä. Ja se ei tarkoita välttämättä sitä, että juodaan vettä kauheasti, mutta se on niin paras oikeastaan nesteyttämisen niin välillä niin urheilijoillakin. Jos ei mene yli tunnin suorituksiin, niin sitten pitää olla jo jotain muuta. Mutta me käydään tuo nesteytys vielä tuolla läpi sitten uudestaan.
Tässä sitten käydään noita ateriat ja juomat eri määriä harjoitteleville. Eli energian tarve, niin katsoppa minkä verran se vaihtelee, että jos on 50-65 kiloisella nuorella urheilijalla, niin se riippuu painosta, sukupuolesta, lajista, harjoittelun määrästä, intensiteetistä johtuen. Ja se on 1850 kalorista 4300 kaloria. Paljonko sä painat? Sen 63-65. Niin juuri. Eli sulla saattaa olla jopa 4300, no ehkä ei naisena niin. No, mutta kumminkin, koska meillä naisilla on vielä rasva-aineenvaihdunta suurempaa kuin miehillä, että se joissakin tilanteissa tulee aika isoksi myös naisilla tuo kalorimäärä, mutta se riippuu taas lihaksen määrästä. Että vähän, mitä enemmän on lihasta, niin sen suurempi on kalorin kulutus. Että siksi kestävyysurheilijoilla on se hyvä puoli, että useimmiten teillä ei ole valtavia lihaksia. Että se on tehokasta, se lihas, se on suppeaa ja se on kestävää. Mutta tuo pitää muistaa, että se vaihteluväli on aivan älytön. Ei voi kenenkään toisen mukaan lähteä. Ja tuo energiasaannin ja kulutuksen on normaalia vaihtelua, ei tarvitse tarkalleen vastata toisiaan. Että tämä on yksi semmoinen, me on laskettu tuohon, että kun yksi valmentaja oli niin hirveän huolissaan urheilijasta, että se ei saa kaikkia, että se syö määrättynä kovina päivinä niin hirviä vähän, että ei se tule läheskään sitä, mitä pitäisi saada energiaa. Ja me sitten ruvettiin katsomaan, kun Mario sanoi niin, että kun ravitsemus ei ole sitä, että tänä päivänä pitää saada kaikki tai huomenna, vaan se on 7 päivän jakso, jonka aikana se tasaa se ihminen. Se on ihan ihmeellistä tämä viikko. Ja me sitten otettiin se tyttö niin käsittelyyn ja me laskettiin, että mikä siinä kalorin kulutus oli suurin piirtein siinä vuorokaudessa, niin tässä on hänen, me pyöristettiin vaan nuo luvut, että ei ollut. Mutta kun katsotaan tuolta ylhäältä, niin maanantaina niin se oli se valmentaja aivan oikeassa, että se ei saanut riittävästi. Olisi pitänyt saada noin paljon. Ei vielä tiistainakaan saanut tarpeeksi. Ja taas se tippui vielä keskiviikkonakin. Ja torstainakin. Mutta perjantaina ei ollutkaan enää kalorin tarve niin paljon. Vaan se söi, alkoi ottaa kiinni sitä. Ja tässä tuli se huomio, kun mitattiinkin, että meidän pitää tyhjentää sitä varastoa. Se ei haittaa, kun me syödään vaan tarpeellinen määrä. Että se on käytännössä niin tyhjennysharjoitusta tehdään koko ajan. Mutta se pitää viikon sisällä, jos se menee pitemmäksi, niin se alkaa kuluttaa. Se ei kestä sitä. Harjoitus myös tehoa. Esimerkiksi jos on kestävyysurheilija, niin siinähän ne suoritukset on pitkiä. Että elimistö pitää opettaa siihen, että se kasvattaa myös sitä energiavarastoa. Kyllä. Tämä on se yksi tapa, mitä se tehdään. Niin, se on se päätapa oikeastaan. Ja tällä lailla se meni sitten. Niin tuli rauha maahan ja sitten alettiin laskemaan, katsomaan Nutrifolla, miten se menee ja oppi itse tuntemaan sen, että okei, nyt ei se mitään. Mutta jos pakotetaan syömään ja tuntee, että en minä voi, niin kuin tässäkin oli aivan, ja varsinkin tuo torstain harjoitus oli kova harjoitus, sitten harjoittelupäivä kokonaisuutena hänelle, niin ja noin vähän tuli noita kaloreita ja oli noissa edellisenä päivinä ollut vajausta. Mutta sanoi, että ei hän pysty syömään, on niin kova reeni. Mutta sitten hän alkoi syömään. Tuli pystyminen ja tuolla kun oli helppoa, ettei ollut kalorin kulutusta sen vertaan, niin sitten siellä tuli reilusti, kun oli aikaa, voi nauttia ruuasta, kaikki niin peli, se palautuminen lähti mahtavasti liikkeelle. Sitten herkut. Tämä on se iankaikkinen ongelma. Kaikki ihmiset käsittää oikeastaan suurin piirtein, jotka eivät ole paneutunut ravitsemukseen, tämän näin. Että ei ole paino-ongelminen aivan sama mitä minä syön. Mutta se ei todellakaan niin ole. Eli kyllä me sitten sairastuttaa, jos me syödään mitä sattuu ja milloin sattuu. Että ei ole mitään rajoitteita, vaikka me lihonkaan. Se saattaa olla vielä huonompi mekanismi sitten. Silloin näkee, että ei enää edes imeydy asiat, jos ei rupea lihomaan. Mutta monet naiset varsinkin ja tytöt urheilijanakin niin pinnaa sitten siitä oikeasta ruuasta, että ne saa syödä sen suklaansa.
Tässä oli just yksi tyttö, katsottiin niin joulualla, kun mä sanoin, että ei hän rupea nyt täyttämään. Mä sanoin, kato, että näet mitä se on nyt joulualla tämä syöminen. Niin se oli syönyt 4 dupleja, niin oli 884 kaloria. Se oli jotain siis ihan järkyttävää. Se ei voinut niinku tajuta, että ei niistä voi tulla noin paljon, mutta kyllä niistä vaan tulee. Että se on muistettava, että urheilijaongelmaryhmä, niin, että monesti saadaan energiaa paljon. Ja tiedätkö mitä se sanoo vielä, kun se sitä päivästä sanoo, kun katsottiin, se oli aivan hirviä päivä muutenkin. Niin se sanoi silloin ennen, että enpä silloin syönyt paljon mitään. Ja kalorit oli kaikkein eniten. Niin. Mutta se oli onneksi vain 1 päivä, että se ei niiden kokonaisuuteen niin sitten niin hirveästi vaikuttanut, mutta hänellä muuten oli sitten ihan hyvää. Niin, mutta hän ei niin tiedostanut sitä, että hän napostelupäivä. Juuri, tämmöinen kylässä käytiin ja oltiin sitä ja tätä. 1 ateria oli ihan hyvä siellä välissä, mutta silti se oli ihan kamala. Ja hänellä oli se tunne, että hän ei ollut syönyt mitään. On syönyt kauheasti kaloreita. Eli kohtuullisuus ja oltava rajat. Pitää itselle panna se, että minkä verran näitä, mutta ei kieltää, ettei saa syödä mitään. Silloin se lähtee kauhia kierre täällä luulemiset ja on. Eli tässä on nyt vähän näytetty, että minkälaisia aterioita on. Että tuossa saa niin suurin piirtein 400 kilokaloria tuosta. Tässä on jo kokonainen ateria, kun on melkein tuommoinen iso suklaalevy syötynä. Ja näitähän ne monet sitten vaihtaa, kun suklaa on niin terveellistä. Mutta ei sieltä saa suojaravintoaineita tai juo ison pullon limukkaa. Niin siinä on 500 vähän yli kaloria. Samoin kuin tuossa suklaalevyssä 540 kaloria. Että niistä se syntyy. Tässä on sitten muutamia esimerkkejä niin päivästä, että millä tavalla pitäisi nuoren urheilijan niin jakaa sitä päiväänsä. Eli runsaasti kasviksia, vähintään se puoli kiloa, mutta kyllä mä menen, että saisi olla kilo. Mutta se on vähintään tuo. Täysjyväleipää ja muita tuotteita niin 6-10 viipaletta päivässä, riisiä, pastaa tai puuroa. Ja muistettavaa on, että silloin kun ollaan harjoituskaudella, niin mitä se olisi vain täysjyvätuotteita, niin pitäisi käyttää. Mutta sitten jos mennään kilpailukauteen, niin sitten kuitua tulee niin paljon, että ehkä pitää pikkusen antaa periksi näistä hienoista säännöistä ja mieluummin ottaa sitten sitä valkoista leipää, että se toimii paremmin. Sitten kohtuullisesti pehmeää rasvaa, eli kaikkein parasta, jos ne rasvatkin tulisi täältä luonnollisen kautta. Eli ettei käytettäisi mitään margariineja ja tämmöisiä, ne ei ole urheilijoille kovin hyviä. Mieluummin sitten oikeia voita, mutta mieluummin pähkinöistä, siemenistä, linsseistä, avokaadosta. Aivan mahtavia ruokia saa ja niitä käytetään. Ja sitten puhas voi on monesti parempi kuin tuommoinen. Ja sitten rasvattomia ja vähän rasvaisia maitotaloustuotteita, mutta maitotaloustuotteissa on ainakin kestävyysjuoksijoille se ongelma, että keuhkot ei toimi kunnolla, jos syö homokoinnettua maitoa. Ja sitä ei kyllä kannata syödä, mutta hapantuotteet paremmin menee. Mutta maitotaloustuotteissa on niitä ongelmia, että limaa kertyy kamalasti. En tiedä, onko sulla kokemusta semmosesta, mutta semmosia meillä on kokemusta. Ja sitten kalaakin enintään 2 kertaa viikossa. Niissä on niin paljon näitä myrkkyjäämiä, että ei urheilijan pitäisi kalaakaan syödä tuon enempää. Että mieluummin ottaa sitten vaikka hasselpähkinästä D-vitamiinit ja nuo hyvät rasvat. Eli se on, hasselpähkinä on hyvä tuohon kompensaatioksi sitten. Runsaasti nestettä, nestepitoiset ruuat, vesi, laimennetut mehut ja muut juomat. Eli ruoastakin tulee tämä neste. Niin kuin mä tuossa puhuin, että sitten kun syö kasvispoitteista, niin sieltä tulee aivan valtavasti nestettä. Että mun piti itselläni jättää ne välijuonit vähemmälle, kun mulla tuli sitä aivan niin paljon, että se laimentaa jo sitten ruoan sulatusta. Jos esimerkiksi ruoan kanssa, jos sä juot aina vettä ja sulla on jo nestepitoinen ruoka, niin se tulee liian laihaksi. Ei vatsaanput ei tuota, se ei toimi samalla hyvää. Et mieluummin sitten siihen päälle joku juoma, mutta ei koko ajan vettä välissä.
Sitten tämä kasvikset, että tämä 2,5 kiloa päivässä, niin moni kysyy minulta, että miten sitä voi niin paljon syödä kasviksia. Mä sitten kysyin, että no tajuatkana paljonko joku painaa. Porkkana, lanttu, omena, banaani. Ja paljonko ne painaa? Niin sitten ne, no ei me tiedetä. Musta banaanikin normaali 200 grammaa jo painaa. Ja omena samoin. Ei tää kauheasti tarvitse ääntä. Tää 0,5 kiloa tulee täyteen, vai mitä? Niin. Tuossa on se perunaa, mitä sä oot mieltä perunan ravintoarvoista ja muusta? No se on tärkeää ja se on hyvä energia urheilijalle. Että siellähän ei kevätpuolella ole hirveästi ravintoarvoja, mutta se tuo sen energiaosuuden. Eli kyllä peruna on aivan käytettävissä oleva urheilija. Et sä saa, jos sun pitää energiaa saada tarpeeksi, niin jos sä aina käytät vain pastaa ja riisiä, niin sekin tulee aika yksipuoliseksi. Mutta kun suhteessa sitten katsoa sen, että tulee suojaravintoaineita muusta. Ei se mene pääsääntöisesti sille. Että kyllä perunaa voi aivan hyvin käyttää. Niin, tuossa oli tuo 5 väriä päivässä sitten, että se on hyvä katsoa, että saa 5 väriä päivässä, niin se on jo vähän vaikeampi. Se on vaikeampi kuin 0,5 kiloa kasviksia. Miettikää, mitä pitäisi olla aina, että saisi päivän aikana 5 väriä. Tuleeko ajateltua, koska niissä on ne suoja-aineet niissä värillisissä tuotteissa. Mutta jos käyttää marjoja, hedelmiä ja erilaisia vihanneksia, niin kyllä siitä löytyy. Ja se on ihan hauskakin semmoinen itselle semmoinen peli. Sitten tämä täysipainoinen ateria, niin kuin tässäkin on peruspantu pottu. Mutta mun mielestä se ei tarvitse olla mikään lautasmalli, millä syyään. Kun katsoo sen, että niistä tulee asiat. Kumminkin sitä täytyy tulla vihanneksia, sitten se energian lähe ja proteiinin lähe. Eli ne on niin kuin ne suuret kuviot. Ja tuolla on sitten rasva kanssa sekä se löytyy proteiineista yleensä rasvakansa ja sitten leivästä, jos siihen laittaa jotakin päälle, mitä sitten laittaakin. Ja tuossa on sitten vielä noita marjoja on jälkiruoksi laitettu. Mutta kaikkein parasta on se, että jos sen pystyy myös keittoina syömään aika paljon, niin sillä mä muistan aina kun mä lukkin tuosta sitä Aaltosen veljeksestä, se äiti oli jääkiekkoilija, niin tuohon lehteen laitettu ja se sanoi, että kun ei hän kerennyt niin sitä ruokaa, että hänen piti semmoinen 5 litran kattila keittää aina niille valmiiksi, ne kävi joka välissä syömässä sitä keittoa sillä kotona. Ja se olisi parasta mahdollista, mitä urheilija voi saada väliajalla, kun se menee nopeasti, kato, se on suoraan solussa ja niin se sanoi, että sitä hän veti aina 5 litran kattila ja pojat söi. Ei sitä paljon meille jäänyt. niin sillä lailla voi kuvitella, että kuinka paljon sitä pitää syödä sitten sitä ruokaa, jos se on nestepitoista. Niin sitä saa syödä reilusti ja se menee nopeasti ohi. Mutta se oli minusta semmoinen hieno näkemys, että miten äiti oli ratkaissut ongelman, että sai ruokaa. Tämä on ihan, että päästäisiin tuommoisiin pöytiin, niin urheilijatkin sieltä olisi helppo kerätä, mutta ulkomailla tämä on aina varoitukseksi, eli siellä ei taho uskaltaa syödä tämmöisiä aineita. Eli täytyy niin varautua siihen, että ne on keitettyjä. Että älkää lähtikö, vaikka ne on kuin ihania, niin sieltä monelle on käynyt köpelösti. Mutta täällä kotimaassa kyllä pystyy. Ja tämä on sitten tämä ateriarytmi, minkä mä siinä laitoin niin ensimmäisenä, niin on, että 5-7 ateriaa. Montako sä syöt välipalaa tai ateriaa päivässä? No, varmaan 4. Joo. Tiedän, pitäisi lisätä. Joo, varmaan on liian vähän. Ja en tiedä, sähän itse tiedät, Se jaksat. on vaan, että kun on niin, menee tuo päivä niin nopeasti, niin sitten ei aina ehdi, kun mä asun yksin, niin tehdään sitä ruokaa. Ja niin, mutta sä et ole opetellut semmoisen, että sulla on rasia, missä sulla on aina pähkinät ja banaania, niin se on kuule äkkiä naamassa. Mutta keskustellaan siitä sitten tuolla lähempänä. Mutta se, että sitä pitäisi olla kestävyysjuoksijat, jotkut käyttää tuolla 7 ateriaa. Että ne syö semmoisia pienempiä aterioita, jos on monta harjoitusta. Niin, ja sitten 5 on se minimi. Että sen alle mä en ole suosittele ketään urheilijaa olemaan. Itse syön vain 3 kertaa päivässä. Tai 4 joskus isännän kanssa iltateitä, mutta en aina viiti sitäkään. Minulla on niin väsynyt illalla, kun niin myöhään ne tulee pyytelee, että minä vaan nukkumaan.
Ja sitten ruokailuharjoitusten väli voi olla 0–4. Eli kun katsotaan tuolla sitten minkälaisia ruokia voi syödä, niin sen voi syödä just allekin. Että ei sitä tarvitse odottaa niin pitkää aikaa, mutta jos syö sekaruoan, niin vähintään 4 tuntia. Se alkaa kyllä sitten ja se menettää sen ruoansulatuskanavan. Se on oikeastaan tulee paha olo, koska se ei pääse sitten täältä mahalaukusta eteenpäin. Et se on se ongelma. Ja jos harjoittelu kestää yli 2 tuntia ja edellisestä ateriasta tulisi yllä 6 tuntia. Eli sitten kyllä tulee, jos tuommoinen kunnon ateria on, niin uupelo tulee useammalle ihmiselle, jos menee yli 6 tunnin. Eli 4–6 tuntiin se on se ihanen raja, mitä pidetään noissa aterioissa. Tässä on sitten, jos on 1 harjoittelupäivä, niin miten sitä voisi sitten jakaa sitä syömistä. Eli siellä aamupala ollut 7, sitten on lounas 11:30, välipala kello 15, harjoitus kello 17. Heti harjoituksen jälkeen on juomaa ja tarvittava välipala. Niin tämäkin on semmoinen helppo hoidettava, jolloin palautuminen lähtee heti käyntiin. Eli kun sulla on jotakin juomaa, vaikka banaani mukana, muutama pähkinä tai manteli tai joku, niin kun ne nakkaa siinä naamaa, niin kuule sitten joutaa aivan rauhassa tekemään tuolla vielä päivällisen. Ihannehan tähän on laitettu, että se on 0,5 tunnin päästä jo sitten se on oikea syönti. Mutta kestävyysjuoksija ei aina ehkä pysty syömään tuossa vaiheessa oikein, mutta sen pienen välipalan te pystytte ottamaan. Se on helppo juomana varsinkin ottaa. Ja kevyt iltapala sitten tuolla vielä kello 21. Sitten jos teetkö sä 2 vai 1 harjoitusta päivällä? 1. Joo, eli sulle passaisi tuo aika hyvinkin. En usko, että olisi vaikea. Mutta sitten jos on 2, jossakin vaiheessa saattaa tulla tämmöinen, niin silloin aamupala 7, sitten on tuonne 1,5 tunnin harjoitus, sitten harjoituksen jälkeen juomaa välipala ja sitten lounas 11:30. Sitten on runsas välipala 2,5 ennen harjoitusta, eli tuossa pitää jo suunnitella semmoinen kunnon, että siinä tulee sitä energiaakin. Ja sitten pieni välipala vielä vähän ennen tuota harjoitusta. Eli ottaa silloin juomina yleensä saa hyvin nopeasti sen tankattua, että on nesteytynyt joko lähtee siihen harjoitukseen. Ja sitten harjoitus ja heti harjoituksen jälkeen tuo sama ja sitten päivällinen vaan syödään myöhemmin illalla. Mutta tässä on tämmöiset esimerkit, että pitkälti semmoinen mitä mulla on ollut, mä oon vaan aamuharjoituksen yleensä tehnyt ennen aamupalaa, ihan vaan lyhyen semmoinen hapettelu ja sitten koulusta kun on päässyt siinä 3–4 aikoihin, niin on pikkusen välipalan ja sitten 2–4 tunnin lenkki. Yleensä mulla on ollut siellä mukana kartbanaania ja rusinaa ja tämmöistä vetänyt ja sitten tullut kotia ja vähän sen energiaa siitä ja sitten ruoka ja venyttelyt ja taas sitten iltapala. Niin. Että senhän voi sitten rakentaa, mutta minusta on hyvä antaa tämmöisiä esimerkkejä, mistä voi sitten katsoa se oma elämäntilanteen, miten tekee. Ja sitten tässä on ennen harjoitusta, nyt täällä on just, jotka pitää nopeasti sullaa, niin on vähän pullaa puolesta, mutta justissa marjat vielä käy ja tuommoinen juomapuoli. Ja juomista mä käytän vielä, nämä on vaan tämmöisiä kuvia otettu. Niin. Ja just tämä harjoitusta edeltävän ravinnon tarkoitus on parantaa sitä jaksamista itse harjoituksessa, jos se on varsinkin pitkä. Tehostaa harjoituksen aikaan saamaan vastinetta elimistössä. Eli niin. Ja lihashan on aktiivinen siinä harjoituksen aikana ja silloinhan sinne pumpataan sitä energiaa ja ravintoaineita, niin se on hyvä olla jo ennakkoon. Niin se on siellä valmiina. Sitten se lähtee sinne menemään. Ja sen kyllä tunteekin sitten siinä harjoituksessa. Ja ennen harjoitusta sitten mahalauku oltava kumminkin tyhjä. Jos on puhas kasvissyöjä, niin tämä ei ole niin välttämättä. Ei se tunnu missään, jos olet syönyt kasvisruoja vaikka lähdet veteleen menemään. Mutta niin kuin mä sanoin, että se 4 tuntia vie melkein, jos syö voimakkaan sekaruoan. Niin silloin monille tulee ongelmia, mutta ei kaikille. Ja sittenhän siihen ateriaan tai välipalaan, niin se koko rasva ja kuidun määrä ja juomissa hiilarin määrä
ja jännittäminen. Nämä kaikki vaikuttaa vielä sen mahanlaukun tyhjenemiseen. Että kilpailussa ei pysty samalla tavalla syömään, eikä kannata edes yrittää. Että se pitää olla ne varastot täynnä silloin, kun sinne lähdetään. Koska ne vaikuttaa tuohon aivan valtavasti, että minkä verran sä otat sitä ruokaa ja sitten tuo rasva- ja kuitumäärä. Ja kuitu ja rasvahan hiastaa aina sitä ruoansulatusta ja kasvisruoassakin sitä on aika paljon. Mutta kun se sulaa emäksisessä, niin se ei tee semmoista vaikeutta sitten, vaikka sitä olisikin vähän siellä. Mutta että en kyllä suosittele menemään mihinkään ihan kasvisateriallekaan jonkun tärkeän kilpailun alla. Että kyllä se pitää olla tuo, ja juomissakin pitää ottaa huomioon se, mikä on hiilarimäärä, ettei käy niin kokonaiselle, että pitää okselle mennä ja kakallisi, niin ei lähde mihinkään, alkaa vaan höyskyä sillä maassa. Niin. Ja tuo jännittämisen tila, se vaan jokainen oppii niin itse tietämään, että miten mulla sullaa se ruoka sitten, kun mä jännitän. Ja sitten tuo on tärkeää, että verensokeri ei saa mennä liian alas. Ja silloin kun se on tasainen se ruokailu ja varastot on täynnä, niin yleensä rasva-aineen vaihdunta lähtee heti liikkeelle ja se tasaa myös sitä verensokeria, ettei tule semmoista hirviää putoamista. Ja tuossahan juuri kun tehdään tuo tankkaus siinä ennen vähän, niin se ei pääsekään putoamaan sitten kovasakkaaseen reenissä. Ja tässä on sitten yksilöllistä. Tämä on niin tarkkailtava jokaisen, että tähän verensokerihaen heilahteluun, niin se on hirveän yksilöllistä. Että sen on jokaisen opeteltava itse näkemään, minkälainen se on. Sitten nestetasapaino on kunnossa. Juon nestettä päivän aikana 1-1,5 litraa ennen liikuntaa. Jos ei juo liikuntaa edeltävänä puolen tunnin aikana, sitten tuo 3-5 desiä. Eli se on, aina pitäisi niin etukäteen vähän tehdä, mutta myös sitten jälkikäteen. Siitäkin tulee vielä erikseen tuossa. Eli nyt mennään kumminkin tässä, että 30 minuutissa imetyviä, minkälaista se voisi olla. Niin ne on mehut, urheilujuomat, mehukeitot, vähärasvainen jogurtti ja maito. Ne menee puolessa tunnissa jo verenkiertoon. Ja tässä on nyt kuvia semmosia, minkälaisia niitä on, mutta kyllä ne on aika koodillisia nuo varsinaiset urheilujuomat, että suosittelen kyllä tekemään laimennusta. Omenamehu on hyvä, sinne jos sakkaroosia laimennettu omenamehu, millä voi tankata ja myös hunajaa voi laittaa, niin kuin sinä esimerkiksi, jos haluat, niin mukaan. Eli tässä on tämmöinen hunajainen urheilujuoma tehty, jossa